Tervetuloa moottorin kaupunkimaasturivertailuun. Tällä kertaa meillä on mukana vähän erilaisia hybridejä. On Volkswagen Tiguan, Honda CR-V, Kia Sportage, Nissan Qashqai, Renault Austral ja Toyota Corolla Cross. Ja kaksihan näistä meille on tuttuja jo käyttötestistä, vaikkakin Nissan eri voimalinjalla. Me lähdetään vähän vertailulenkille ja katsotaan, että minkälaisia eroja näistä löytyy. Ennen vertailulenkille lähtemistä autolle oltiin suoritettu kattavat mittaukset. Niistä mitattiin kulutus maantiellä, kaupungissa ja motorilla, 5 erilaista kehitysarvoa, jarrutusmatkat, matkamittari ja nopeusmittarivirheet, oma massaa ja painojakauma, kääntöympyrä ja lisäksi kaikkien autojen tavaratilat mitattiin perinpohjaisesti. Kahden päivän mittaisella vertailulenkillä kaikkia kuutta autoa ajettiin rinnakkain. Pyrittiin siihen, että kaikki kuskit pääsee ajamaan jokaisella autolla kaikenlaisilla teillä. Tässä on erityisen hedelmällistä se, että kun hyppää autosta toiseen, niin kaikki erot konkretisoituu tosi selvästi. Vertailun kaikki osallistujat on jonkinasteisia hybridejä, mutta niitä toteutukset eroavat merkittävästi. Vertailulenkillä pyrittiin keskittymään numerodesiaan käytännön asioihin. Miltä erilaiset voimalinjat tuntuu tavallisessa arkiajossa, ja miten erilaiset aktiiviset ajoavustimet reagoi, millainen alustamukavuus on ja kuinka helppokäyttöisiä nämä autot ylipäänsä on. Vertailulenki kierteli Uudeltamaalta Hämeen syrjäteitä pitkin Keski-Suomea. Yhteyttä autosta toiseen pidettiin lälläreitä imitoivilla kännykkäsovelluksilla, joten lenkillä käytiin jatkuvaa keskustelua eri autojen ominaisuuksista. Jo vertailu ensimmäisenä päivänä jokaisen auton heikkoudet ja vahvuudet alkoi selviämään, ja illan viimeisen soratiepätkän jälkeen siirryttiin kohti majoitetta, jotta vääntöä autojen vahvuuksista voitaisiin jatkaa illallispöydässä. Seuraavana aamuna autot käytettiin pesulla ja siirryttiin Riihivuoreen asettelemaan autoja kuvausasetelmiin. Moi, ollaan Riihivuoren lailla. Katumaasturivertailun toinen päivä on startannut. Alke kuvaa vertailuautoja ja me on joskus on huonompikin kuvauspaikkoja. Tää on ihan jees. Tässä lähdetään pikkuhiljaa sitten etelään kohti ja toimituksen talliin. Niin pitkälle sinne hiekka-alueen reunalle taakse kun saat. Jep. Kuvaamisen jälkeen testattiin vielä sisätilat. Kapein on. Toyotassa ollaan lopuksi. Onko kapein selvästi? No tää on jo, niin kuin jo mahdoton. Tässä, niin kuin, tässä tää selkänojan sivut. Siis onko tää enää selkänoja, mitä vasten mä täällä? Mulla on niin puoli selkää on täällä, niin kuin täällä laidalla. Joo, ei pääsi, kun tää on tää sivuttaisto. Nyt niin. Mä oon niin kuin selkä, niin tää menee näin vinoon tässä. Joo. Joo. Ja tässä on kans kova kahva päässä. Joo. Kenkä ei mahdu penkin ja keskikonsolin väliin, sitä pitää taivutella tonne, että saa mahtuunsa, kun tänne nousee. Ja jaloille ei mitään liikkumatilaa. Onko selvästi ahtain kolme? Tää on. On tää. No mut tälleen nyt, jos on ehkä tarkoitettu, että sulla on tälleen lomittain. Ja sulla on polvet kiinni. Niin nyt on muuten ekan kerran, kun on polvet kiinni. Joo, on. Ja otetaan loppu vielä lyhyet testiryhmän kommentit autoista. Tässä joukossa Corolla Cross erottautuu edukseen muun muassa sillä, että auto on vaivaton ajaa ja sen hybridivoimalinja toimii miellyttävän pehmeästi ja vaivattomasti. Joo, Honda CR-V on tällainen perinteinen valita hybridiksi, että siinä on bensakoneen hieno sporttinen ääni ja portaaton voimansiirto tekee sen tosi pehmeäksi. Ja muutenkin se on aika laadukas ja napakka yhtä puuta tuntuva paketti, mutta rengas melua on aika paljon. No niin, Nissanista semmoinen kommentti, että erittäin mukava voimalinja, hyvin huomaamaton. Hiukan ärtsyt, ajonvaikeutusjärjestelmät kieltämättä välillä pikkusen nyppii. Paras väri ehdottomasti. Rello on hienon näköinen ja tilava auto ja hyvin varusteltu, mutta voimalinjan nykimiset harmittaa vähän jatkuvasti ja eikä tuohon tietoviihteeseenkään ihan on vielä oppinut käyttää. Lupes. Kia vakuuttaa tasaisuudellaan, mutta tylsältä harmaudelta sen pelastaa porukan reippain voimalinja.
Volkswagen Tiguanissa on parhaat tilat tästä porukasta, mutta vähän puhditon voimalinja ja miettivä DSG aiheuttaa harmia liikenteessä.